Tuossa. Tomo tänne. Otetaan kesälle. Railakas loma. Vahingossakaan on tarvinnut yhteys koko ajan. No eipä tietenkään. Ei. Onpas tuimaa tänään. On. 2 viikkoa erossa rakkaasta Roopestani. Onneksi edes alus on minun. Tervetuloa laivaan, herra pankkiiri. Toivotan viihtyisää risteilyä. Se joutilaisuus ei minua piristä. Jaahas, otetaan taas. Mahdettaisiko tänään päästä saunaa? Menisikö joku pyytää jonkun laittaa vähän valkeet saunapesään? Se on sytytetty jo. Hienosti plarit palaa. Sytty hyvin. Erittäin hyvin. Totta. Otetaan sille. Eli tänä kesänä ei kirja pois. Mikä siellä on? Jaaha. Kirja meni rikki. Kuka sille tiesi? Ei saatu edes juomaan.